Hei, tervetuloa jälleen katsomaan RTV:n kohtaamisia sarjaan. Tällä kertaa mulla on ilo ja kunnia saada haastatella Pertti Seppälää, joka on tällainen, voisiko sanoa, pitkän linjan filosofi, mutta ennen kaikkea hän on tutkinut Kiinan filosofiaa ja uskontotieteitä ja sen lisäksi kirjoittanut lukuisia artikkeleita ja kirjoja aiheesta. Sen lisäksi tiedän, että vaikka tätä ei ole vielä julkistettu, mutta tiedän, että hänellä on hyvin pitkä projekti I Ching-kirjan kääntämisestä Kiinasta. Jossain vaiheessa hän sanoi, että sitä ei tiedä, koska se valmistuu, että valmistuuko se elinaikanani vai mitenkä, mutta tähän ja muihin asioihin varmasti saamme vastauksia, joten pidemmittä puheitta. Tervetuloa, Pertti. Kiitos, kiitos. Hauska olla täällä. Joo. Lähdetään liikkeelle vaikkapa tällaisesta mietelauseesta. Jalo ihminen asettaa vaatimuksia itselleen, itsekäs muille. Kertooko, onko tämä tuttu? No, tämä on luultavasti kungfutselaista. Tämä kungfutsehan oli siis tämä kiinalainen, oikeastaan ensimmäinen tunnettu kiinalainen filosofi sieltä 400-luvulta. Ennen alaskun alkua. Niin joo, eli tämä kuulostaa, hänen niin kuin tämä koko ajattelutapansa perustuu hyveisiin. Se on niin kuin hyveoppi. Nythän Kreikassa on myös niin kuin näitä hyvefilosofia, niin kuin Platon esimerkiksi. Hän lähti siitä, että hyve ja moni muukin siellä niin korosti näitä hyveitä. Ja joo, että tämä on hyvin tuttu ajatus kyllä, että ja kungfutsella oli pikkusen samantyyppisiä ideoita kuin mikä tämä Delfoin orakkelin, siis klassisessa Kreikassa Delfoin orakkelin tämä motto, tunne itsesi. Tämä on vähän samantyyppistä, että ihmisen pitäisi, niin, että tähän kyllä liittyy tähän kungfutselaisuuteen Kiinassa tämä itsensä kehittämisen elämänikäinen projekti. Se on se. Ja tämä ei ole pikkujuttu, koska nythän me eletään semmoista aikaa, että jos me ajatellaan niin kuin vähän eri tavalla tosin, että nythän ihmisten nyt jo ja tulevaisuudessa pitää niin kuin koko ajan kehittää itseä ja kouluttautua jopa uusiin ammatteihin ja moneen ammattiin elämänsä aikana. Että tässä tulee tietenkin hiostusfilosofiaa, hiostusilmapiiriä, mutta kungfutse ei tarkoittanut tällaista, vaan se tarkoitti niin kuin itsensä tuntemista ja itsensä kehittämistä niin kuin osaksi tämmöistä hierarkkista yhteiskuntaa. Et se oli tämmöinen niin kuin hierarkkinen ajattelutapa, jossa ihmisillä oli tietyt asemat yhteiskunnassa, keisarista alaspäin. Naisten asema oli huono ja näin. Elikkä se oli tämmöinen yhteiskunta koossa pitävä eettis-moraalinen yhteiskuntafilosofia, jos näin sanotaan. Mutta nämä tällaiset mietelauseen omaiset viisaudet, niin eikö niissä ollut useasti myöskin niin kuin monikerroksellisuutta tai arvoituksellisuutta, jonka niin kuin syvä ymmärtäminen saattoi kestää pitkän aikaa? Joo, tämä on totta. Eli siellähän oli keisareiden Kiinassa siis parin tuhannen vuoden ajan, ennen kuin keisarien Kiina loppui siis niin kuin 1911, noin vähän yli 100 vuotta sitten, niin siellä oli aika yleistä, että joku saattoi omistautua esimerkiksi yhdelle filosofiselle teokselle, vaikka kungfutsen keskusteluille tai Laotsen Tao Te Chingiin tai näin. Ja siellä sitten vielä joihinkin tämän ajattelutavan tiivistymiin, just tämmöisiin aforismeihin tai niin kuin viisauksiin tai sanalaskuihin tai vastaaviin. Joo, ja näinhän on myös niin kuin usko näiden kristinuskossa, siis näiden uskovaisten kohdalla. Nehän myös niin kuin ottaa vaikka vuorisaarnasta joitain avainlauseita ja ne toimii niin kuin niiden elämän mottoina. Ikään kuin tämmöisiä, joita ne sitten niin kuin pohtii ja syventää niin kuin koko elämänsä ajan. Joo, tämä on ollut Kiinassa erittäin yleistä. Ja samahan oli myös niin kuin Kreikassa ja Roomassa.
Kreikan ja Rooman kulttuurissa. Tämä on niin sama asia, että vallassa olijat tai valtaa pitävä piti mielellään ympärillään siis viisaita ihmisiä tai jotka toisaalta niin kuin elävöitti elämää, mutta myöskin toimi tämmöisenä vastausautomaattina tarvittaessa. Joo, siellä on eri aikoina, niin yleensä nämä keisarit, niin ne halusivat, että niiden ympärillä on näitä niin kuin eri koulukuntia, jopa eri koulukuntia, niin kuin aatesuuntauksia edustavia niin kuin näitä oppineita ja viisaita, joiden kanssa sitten keskusteltiin ja oltiin eri mieltä ja yhtä mieltä ja näin, että et kun nyt et Kiinasta voi sen verran sanoa heti kärkeen, että se oli tämmöinen moniarvoinen kulttuuri, jos käytetään eklektinen, eli siellä siis nyt buddhalaisuushan oli intialainen filosofia, joka tuli siis noin vähän 2000 vuotta sitten Intiasta. Niin. Kauppareittejä pitkin Silkkiteitä myöten ja Tiibetin yli ja sieltä Burman kautta ja eri reittejä tuli niin kuin Kiinaan. Sitten tuli sitten pikkuhiljaa osa niin kuin, se on täysin kiinalaistunut buddhalaisuuden muoto ja sai sitten kiinalaisia koulukuntia, niihin varmaan tullaan ehkä myöhemmin. Mutta joka tapauksessa niin oli hyvin tyypillistä, että kiinalainen oppinut oli sekä kungfutselainen, taolainen että buddhalainen. Ja samaan aikaan. Ei tämä aiheuttanut minkäänlaisia ongelmia eikä ristiriitä. Eli se on ollut niin kuin, sillä tavalla hyvin suvaitseva järjestelmä, että se ei ollut tämmöinen yhden totuuden kulttuuri. Niin kuin nollo esimerkiksi sanotaan nämä lähiden uskonnot. Juutalaisuus, kristinusko ja islam. Niin nehän on tämmöisiä, että ne ei siedä edes toisiaan, vaikka ne on samasta juuresta noussut ja kehittynyt. Mutta Kiinassa nämä eri systeemit, niin kun, sama yksilö niin kun eli niissä järjestelmissä. Ja se on edelleenkin näin Kiinassa. Nämä monet oppineet, niin okei, Kiinan diktatuuri nykyisin, siellä on tämä poliittinen ideologia, mutta sitten kun mennään näihin vain perinteisiin maailmankuviin, ihmiset on hyvin fluideja ja ne sekoittaa niitä. Ja Japanissa sama juttu, että niin kun, mulla on esimerkiksi hyvä japanilainen tai mun ystävän japanilainen vaimo niin on sekä buddhalainen että shintolainen. Ja heidän lapselleen on tehty niin kuin, myös nämä kummankin uskonnon riitit. Ja esimerkiksi Japanissa niin ihminen normaalisti syntymään liittymät riitit on shintolaisia, niin kuin iloisia juttuja, buddhalaisuutta, kaikki hautajaisjutut on buddhalaisia. Ja, eli toisin sanoen, meillä tämä ei käy ollenkaan päinsä. Niin. Niin. Jos sä oot kristitty täällä. Niin. Ei, se ei toimi. Meidän vaan, että tämä on ollut koko Kiinan historian ajan tämä, että ne niin kuin kantaa sisällään näitä eri aatesuuntauksia ja uskontoja ja järjestelmiä. Et se on erilainen ajattelutapa ja traditio kuin tämä niin kuin, Lähi-idän traditio. Se varmasti on tietty etu tai hyöty ihmisille, jotka oppivat arvostamaan ja ajattelemaan joidenkin erilaisten niin kuin ajattelujärjestelmien tai uskomusjärjestelmien kautta tätä elämäämme tai itseämme. Miten sä oot nähnyt sen siellä käytännössä, että ovatko he ihmisinä niin kuin helposti niin kuin ymmärtävät erilaisia traditioita. Joo, nyt puhutaan tietenkin näistä niin kuin kiinalaisista niin kuin älymystöstä ja näistä, jotka ovat paneutunut näihin asioihin enemmän. Kyllä, joo, näin se on. Näin se on otetaan nyt vaikka yksi esimerkki tässä, siis tämä Zen-buddhalaisuus, joka me tunnetaan täällä japanilaisella nimellä Zen, mutta sehän on kiinaksi ääntyy Chan. Ja siellä taustallahan on siis se sama kiinan kielen kirjoitusmerkki, jota käytetään sekä Japanissa, siis lainattu Japaniin Kiinasta. Ja senhän syntyi Kiinassa jo 500-600-luvulla jälkeen ajanlaskun alun, mutta se siirtyi Japaniin vasta 1000-luvulla. Eli niin kuin melkein puoli vuosituhatta myöhemmin. Eli Zen-buddhalaisuus, jos käytetään nyt sitä, että japaninkielistä termiä on siis kiinalainen buddhalaisuuden muoto, mutta se on yhdistelmä taolaista filosofiaa ja
ja buddhalaista filosofiaa, buddhalaisuutta. Mm. Eli se on, niin kuin, se on tämmöinen hyvin tyypillinen esimerkki siitä, että miten kiinalaiset tykkäs blandata. Ne tykkäs sekoittaa näitä. Ne teki omille koulukunnilleen samaa. Ja ne, tämä buddhalaisuuskin, joka tuli Intiasta, niin senkin ne yhdisti sitten näihin omiin, tähän taolaisuuteen nimenomaan. Eli koko se niin kuin, tämä ajattelutapa on tavallaan, niin kuin, jos tiivistäisi sen, niin se on tämä yin-yang-ajattelutapa. Mm-hmm. Toisin sanoen, että kokonaisuus pitää sisällään vastakohtia. Mutta tai ne ei ole niin kuin, se ei ole tämmöinen dualistinen vastakohtapari, vaan se on polaarinen. Täydentävä. Joo, eli toisin sanoen se toinen ei voi olla, yin ei voi olla olemassa ilman tätä yangia, yang ei voi olla ilman yinia, sitä paitsi ne muuttuu toisikseen. Mm. Ne on jatkuvassa liiketilassa ja ne muuttuu toisikseen. Eli siinä se on dynaaminen, se on erittäin dynaaminen konsepti, niin kuin käsitys, tämä yin ja yang. Tämä näkyy koko Kiinan aatehistoriassa ja uskontohistoriassa kaikkialla, tämä, että miten niin kuin, niillä on tarve niin kuin nähdä kokonaisuuksia. Ja sinne mahtuu mukaan niitä muita niin kuin filosofisia koulukuntia, aatesuuntauksia ja uskontoja. Eli esimerkiksi taolainen uskonto, siis joka on eri asia kuin taolainen filosofia, niin ne lainas buddhalaisuudelta muun muassa munkkilaitoksen, koko siis temppelijärjestelmän ja helvetit. Tämä oli kiinnostavaa. Kiinalaisilla ei ollut tämmöistä niin sanottua rangaistushelvettiä ennen kuin buddhalaisuus tuli Intiasta. Siellä oltiin Mahajana buddhalaisuuden keskuudessa, oltiin kehitetty tämä helvettijärjestelmä ja kiinalaiset lainas myös sen. Tästä täytyy sanoa tästä helvetistä, joka tuli buddhalaisuuden myötä, että se oli oikeastaan kiirastuli. Nimittäin, koska Intiassa ja intialaisiin ajattelutapoihin ja nimenomaan buddhalaisuuteen liittyy tämä jälleensyntymäteoria ja karma. Ja nyt sen mukaan, niin kun yksilö kuolee, että jos ei se pääse paratiisiin, Mahajanassa oli paratiisi, Mahajan buddhalaisuudessa, niin se joutuu uudelle kierrokselle, niin. Joutuu syntymään uudestaan, aivan. Johonkin muotoon. Mutta se joutuu käymään sen helvetin läpi. Mutta toisin sanoen helvetti ei ole pysyvä, vaan se on olotila, jossa käydään niin kuin vähän, siellä koulutetaan sua pikkusen ja vähän puhdistautumassa, sit sä synnyt uudestaan. Ja jatkat reissua. Tämä koko ajattelutapa niin kuin jälleensyntymistä oli vieras Kiinassa, mutta kun ne omaksui tämän buddhalaisuuden, ne omaksui myös tämän helvetin, koska se sopi siihen tähän karma ja jälleensyntymä tähän ajattelutapaan. Eli siinäkin niin kiinalaiset vaan omaksui sen myös tähän taolaiseen uskontoon, tämän buddhalaisen teologisen näkökulman niin kuin sielun vaelluksesta. Eli tavallaan ne oli hyvin vastaanottavaisia ja nythän esimerkiksi niin kuin tämä Kiinan diktatuuri nykyisin, niin nehän on omaksunut myös aika sujuvasti markkinatalousideoita. Tämä on Kiinan ajattelutapa, että näitä erilaisia traditioita voidaan blandata. Mutta kun sä oot opiskellut uskontotieteitä ja varmasti lähestyt samalla lailla tässä tutkiessa erilaisia uskontofilosofioita, niin eikös näin ole kautta maailman eri kulttuurissa tehty, että olemme lainanneet sieltä ja täältä. Mutta perustuuko se itse asiassa siihen, että tämän avulla, tämän uuden ajattelun avulla oivallan jotakin merkittävää, joka on oivallus, joka on aito kokemus? Että se ei ole pelkästään lainaus. Mutta nyt jos esimerkiksi mennään tähän, sanotaanko kiinalaisissa näissä filosofioissa, niin taolaisuus on monessa mielessä elämänfilosofiaa. Eli siinä korostuu just se omakohtainen kokemus. Se on keskiössä siinä. Tavallaan niin kuin taolaisuudesta, jos siitä puhutaan tämmöisenä älyllisenä oppijärjestelmänä, niin silloin ei ole saatu mitään touchia.
ei mitään otetta itse asiassa siihen itse asiaan. Yeah. Ja tämä lainautui zen-buddhalaisuuteen, taolaisuudesta. Mm-hmm. Siellä on myös se kokemus on kaikki kaikessa. Tämä chan, zen, siis tämä kirjoitusmerkki, sehän tarkoittaa mietiskelyä. Tämä on mietiskelykoulukunta. Se kertoo oikeastaan nyt kaiken oleellisen siitä, että zenissähän on keskeistä just se, että ei niin kuin hirttäydytä käsitteisiin, vaan pyritään tähän niin kuin suoraan kokemiseen. Sanotaanko flow-kokemukseen. Niin. Se suoraan kokemukseen. Niin kuin, senhän käyttää sitten erilaisia keinoja, niin kuin, jolla voidaan niin kuin, vähän hätkähdyttää esimerkiksi. Tai ääritapauksissahan on näitä valaistumiseen pyrkiviä tarinoita siis Kiinasta, näistä noviseista, jotka ei millään siis niin kuin, pääse niin kuin tästä analyyttisestä ja älyllisestä ajattelutavastaan niin kuin eroon. Niin. Niin ääritilanteessa on sitten niitä tarinoita, joissa tämä mestari iskee käden poikki. Sitten valaistu. Okei, nyt mä ymmärrän. Et shokkikäsittelyä tarvitaan joissakin tapauksissa. Okei, tämmöistä tuskin on tapahtunut. Niin. Mutta tämä on vaan niinku metaforinen kuva siitä, että se voi vaatia tämmöisen rajun sykäyksen, jotta se tajut, se heräät ikään kuin näistä stereotyyppisistä ja totunnaisuuden unitilasta. Tästähän siinä on kysymys. Niin. Se kokemus on siellä niin kuin just taolaisessa filosofiassa ja sitten tässä zenissä, joka on sen taolaisuuden ja buddhalaisuuden synteesi, niin se on keskiössä. Tämä yksilön kokemus on keskiössä. Kuinkas, onko siellä tällaisia kuin taolaisia keskusteluita, dialogeja? Väittelyitä Kiinassa, miten he sitä oppiaan jakavat tai elävöittävät tai pitävät elävän. Joo, no nyt täytyy sanoa näin, että ensinnäkin taolainen filosofia ei ole mitään niin kuin yhteisöllistä filosofiaa. Se on yksilöfilosofiaa. No siis tässä mielessä ne on individualisteja. Elikkä se on tietenkin nämä oppineet, jotka on, sanotaan, että esimerkiksi kiinalaiset taiteilijat, monet taiteilijat kokee olevansa aika lähellä taolaisia ajatuksia, taolaista filosofiaa. Ja itse asiassa koko kiinalaisen estetiikan peruskäsitteet tulee taolaisesta filosofiasta. Ne tulee täältä Zhuangzilta, täältä toiselta merkittävältä filosofilta. Taideteoria, estetiikka. Koko estetiikan teoria tulee taolaisuudesta itse asiassa. Ja eli nämä oppineet, niin kun mä oon ollut aika paljon niiden kanssa tekemisissä, ne tuntee nämä erittäin hyvin ja niillähän opetetaan myös taidekouluissa nykyisin. Kun sä menet Kiinan taideakatemiaan, niillä opetetaan mietiskelyä. Niillähän opetetaan nämä perusmietiskelyt, koska mietiskelytekniikat, koska silloin kun sä esimerkiksi teet kalligrafiaa, kirjoitat siis siveltimellä näitä kiinankielisiä merkkejä paperille, niin näähän tekee sellaisen nopean hengitysharjoituksen ja keskittymisen siihen, ottaa tämän chi-energian niin kuin käyttöön. Tämä on se tekninen termi, chi. Joo, ja sanoit, että jos ei tee tätä ikään kuin itsensä tyhjentämistä ja keskittymistä, niin se kirjoitusmerkki, se lopputulos, se taideteoksen lopputulos ei ole elävä, ei ole hyvä. Ja niille opetetaan tämä hyvin vanha, tämä on erittäin vanha peru, tämä tekniikka, että siis niin kuin siveltimen käytössä, myös maalaamisessa, perinteinen maalaus ja kalligrafia, niissä on paljon samat työvälineet ja näin. Mutta joka tapauksessa tähän liittyy tähän perinteisiin taidekäsityksiin liittyy mietiskely. Ja se opetetaan niille siellä taideakatemiassa. Eli nämä on hyvin tietoisia näistä perinteisistä ajattelutavoista, filosofia, taolaisuudesta, zenistä ja näin. Mä esimerkiksi olin yhden kiinalaisen taiteilijan kirjallisen lopputyön arvioina Taikissa täällä, taideteollisuuskorkeakoulussa, jo vuosia sitten. Ja se käsitteli näitä justiin. Hän oli taolainen filosofia ja zen.
ja miten nämä vaikuttaa tähän estetiikkaan ja kaikkea muuta. Ja hän halusi mut siihen niin kuin tarkastajaksi siihen työhön. Koska me keskusteltiin paljon näistä asioista hänen kanssaan, silloin kun hän asui Shanghaissa. Näin hänet muuten tuossa toukokuun lopussa Shanghaissa. Keskusteltiin taas näistä asioista. Joo, ja on perinteisesti tietenkin on ollut myös vastakkainasetteluja näiden joidenkin filosofisten koulukuntien välillä. Mutta mä sanoin, että tämä ei koskee niinkään filosofiaa, vaan uskontoja. Koska nyt taolainen filosofiahan on siis tämmöinen naturalistinen filosofia, jossa sen mukaan ihmisille ei ole mitään sielua, kuolematonta sielua esimerkiksi, vaan ihminen sulautuu tähän kosmoksen kokonaisuuteen sitten, kun se kuolee. Ja se on ollut yksilön filosofia, ei mitään koulukuntaa, tai siis ei mitään tämmöistä niin kuin organisoitua niin kuin laajaa filosofista koulua ollut sitten niin kuin Kiinan historiassa myöhemmin. Siellä oli varhain muutamien opettajien ympärille keskittynyt, oli tämmöisiä koulukuntia, Lao Tse ja sitten tämä Zhuang Tse ja sitten muutama muu. Mutta sitten myöhemmin, lähes 2000 vuoden ajan, ei ollut mitään taolaista filosofista koulua, vaan se on ollut yksilön filosofia. Mutta sitten kun ajanlaskun alussa syntyi taolainen uskonto, sehän on täysin organisoitu uskonto, jossa on ylinjumaluus tai siinä on monella, ei mennä yksityiskohtiin, mutta se on hyvin monipiippunen asia noin niin kuin teologisesti. Mutta se oli organisoitunut uskonto, jolla oli siis palvontamenoja, ja uhrattiin jumalille ja kuolleille hengille, siellä uskottiin sieluihin. Ja sitten siihen omaksuttiin tämä jälleensyntymä buddhalaisuudesta. Se on niin kuin ihan eri taolaisuus. On taolainen uskonto, sitten on taolainen filosofia. Että nyt nämä puurot ja vellit menee helposti sekaisin. Että nyt mistä taolaisuudesta puhutaan? Nyt puhutaanko me nyt tästä filosofiasta vai puhutaanko taolaisesta uskonnosta? Että tämä ei aina ole hirveän selvä asia joillekin kiinalaisillekaan nykyisin itse asiassa. Mutta yksi perimmäinen asia siellä on, yhtyykö se kummassakin niin kuin traditiossa, niin on ihmisen valaistuminen tai pyrkimys tähän vapauteen. Joo, kyllä se näin on. Ja tämä valaistumistermihän on sellainen, että Kiinassahan ei tässä niin kuin esimerkiksi tämä valaistumissana kiinaksi, se on wu, niin sillä termillä mitä tekemistä valon kanssa? Tämä niin enlightenment, tai valaistuminen, vaan siinä on oivaltaminen, siinä on tämä mieli. Mm-hmm. Eli se mielen täytyy vapautua just niistä totunnaisuuden ja stereotyyppisten ajattelutapojen niin kuin, vankilasta jossain mielessä. Kyllä. Et mä en käyttäisi valaistumissanaa, vaan oivaltaminen. Se on parempi. Aivan. Se on oikeampi. Sittenhän tietenkin siihen tuli mukaan tähän valaistumiseen, että oli tämä vähittäisen valaistumisen teoria ja sitten äkillisen valaistumisen. Eri koulukunnilla oli vähän erilaisia. Mutta kysymys oli viime kädessä samasta asiasta. Eli näiden niin kuin totunnaisten mekaanisten ajattelutapojen niin kuin näkemisestä vähän niin kuin ulkoa päin. Tämä on paradoksaalinen juttu tämä koko valaistuminen oivaltaminen, koska nyt tämä esimerkiksi Zenin patriarkka, tämä Hui Neng, joka eli 600-luvulla Kiinassa, niin hän toteaa hyvin kiinnostavasti tästä, että kun siellä oli tässä säilyneessä teoksessaan, niin oppilaat kyseli, se on tämmöinen dialogimuotoinen kirja. Oppilaat kyselevät, että miten mä pääsen näistä ajatuksista eroon? Miten mä pääsen näistä ajatuksista eroon? Että pitäisikö mä hirveästi istua lotusistunnassa ja mietiskellä? Niin sanot, unohtakaa kaikki asennot. Unohtakaa kaikki asanat. Ne on ihan vaan tämmöistä somistusta, rekvisiittaa, semmoista, että ei niihin asentoihin kannata takertua. Se on jo yksi juttu.
Toinen on sitten se, että ei ajatukset ole tämän Huinengin mukaan mikään ongelma. Ongelma on se, jos sä takerrut niihin. Et ajatuksista ei pidä millään tavalla päästä eroon, vaan tämä niinku tavallaan oivaltanut mieli elää niinku ihan normaalien ajatusten kanssa koko ajan. Mutta se vaan tietää, että ne ajatukset on suhteellisia. Eli tämä on mun mielestä se, eli tämä on tämä paradoksi tietenkin, sekä taolaisessa filosofiassa että tässä zenissä, joka sai paljon taolaisuudesta. Eli se on koko homma perustuu paradoksiin. Eli siinä on niinku tavallaan rinnakkain sekä tämmöinen niin sanottu tavallinen tajunta ja sitten se oivaltanut tajunta. Ne ei ole erillisiä itse asiassa. Ja tätä on monesti ihmisten vaikea tajuta. Mistä siinä, siis niin kuin kantapään kautta, että mistä siinä oikein on kysymys. Ja paradoksi on aika hankala juttu. Et tämähän on myös se, että koko Tao Te Chingin ensimmäinen lausehan on kuuluu, että siis Tao, josta voidaan puhua, ei ole ikuinen Tao. Eli toisin sanoen, eli miten, heti kun sä käsitteellistät tämän Tao-käsitteen, niin se ei ole enää se juttu. Eli mitä puhumme? Niin. Tässä mutta, enää. Joo, mutta sitten kun ajatellaan zen-buddhalaisuutta, joka omaksui tämän saman ajattelutavan, niin tämä on se kiinnostava paradoksi. Että luulisi, että zenin piirissä ei olisi sitten kirjoitettu hirveästi kirjoja. Mutta tämä kiinalainen ja japanan zen, niillä on laajempi zeniläinen koko kirjaperinne on laajempi kuin mikään muu buddhalainen. Ne on kirjoittanut enemmän nämä zen-buddhalaiset kirjoja kuin kukaan muu buddhalainen suuntaus. Vaikka heidän oppinsa on se, että nämä sanat on ihan tyhjänpäiväisiä. Tämäkin on paradoksi. Aivan. Hyvin, hyvin mielenkiintoista jo tähän mennessä. Nyt jotta olisimme, että tekisimme oikeutta myöskin katselijalle ja kuuntelijalle, niin olisi ehkä syytä antaa vähän kuvaa sinun henkilöstäsi. Kuinka sä itse löysit tiesi näihin asioihin? Vai olit sä niin kuin syntymästä asti kiinnostunut näistä mystisistä uskontofilosofian syövereistä? No ei mutta niin mä sanoisin, että kun mä oon miettinyt jälkeenpäin sitä, mä elin lapsuudessa aika pitkän aikaa, niin kuin kaikki mun kesät tuolla maalla, landella. Silloin oli vielä niin kuin tämmöinen, mun äidin kotitalo, tämmöinen aika iso maatalo. Ja siellä oli kaikki mahdolliset eläimet ja kesällä aika monen hulina päällä ja renkejä töissä ja piikoja. Ja toisin sanoen, niin kuin siellä elettiin sitten katsoa tässä tämmöisessä osittain omavaraisessa, vielä 50-luvun lopulla. Mä oon syntynyt 51, niin tavallaan se oli semmoinen ilmapiiri siellä maalla, luonnon keskellä, metsien keskellä, sitä ei ole enää. Se on kadonnut. Tämä on aikamoinen voimavara ollut kyllä mulle siis niin kuin myöhemmin, ne kokemukset siellä luonnon keskellä. Ja nythän esimerkiksi jossain tässä taolaisessa filosofissa korostuu myös tämä niin kuin tämmöinen niin kuin holistinen maailma ja että sillä on jotain tekemistä myös tämmöisen niin kuin luontokokemuksen kanssa. Et esimerkiksi kiinalaiset maisemamaalaukset, niissähän kuvataan just niitä upeita vuoria ja puitteita, missä nämä erakot eli, kiinalaiset erakot eli ja näin. Mutta joka tapauksessa, niin että tässä on tämmöistä niin kuin kokemuksellista vastaavuutta niiden mun lapsuuden ajan luontokokemusten ja sitten tämän myöhemmin tämän taolaisen taiteen ja muun verran. Mä näen hyvin selvästi itse sen. Mutta se on sulle... Mutta tämä oli niin kuin sitä, että mähän vaan elin silloin sitä. Niin, kun sä lopetit koulus ja siirryit opiskelemaan, niin mikä veti sut uskontotieteisiin? No mä sanoisin näin, että mulla oli niin kuin jo lukioaikana, mähän olin tämän Tuure Aran oppilas, tämän suomalainen sen ajan tunnettu joogi ja oopperalaulaja ja elokuvatähti ja hänhän oli viihdealalla myös, niin kuin, että se oli monipiippunen persoona. Niin mähän kävin siellä aika monta vuotta, olisiko 4-5 vuotta. Ja aluksi hän oli Tehtaankadulla. Tehtaankadun yhteiskoulussa oli tämä alkeiskurssi, missä opetettiin rentoutustekniikkoja ja hengitysharjoituksia. Näitä mä olin siellä.
Ja jotenkin siitä jäi semmoinen nälkä päälle, että mä olin itse asiassa mun sen aikaisen tyttöystävän kanssa siellä. Ja me mentiin kysymään sitten Tuurelta, että kuule, etteikö me saada jotain jatkoa. Tämä nyt jäi vähän lyhyeksi tämä juttu, että saataisiin vähän niin kuin jatkaa tätä. Ja hän sitten otti meidät niin kuin yksityisoppilaakseen. Ja me käytiin näyttelijätiellä Pohjois-Haagassa, hänen kotonaan sitten aika pitkään, hänen mökillään Karkkilassa. Ja meillä oli paljon tekemistä ja toistemme kanssa. Ja Aralta tuli tavallaan tämä yksi semmoinen kiinnostus. Tähän liittyi tietenkin koko tähän aikakausi, se on hippiliike. Ja kaikki, siinä oli pilvenpoltto ja siellä oli kaikki tämmöinen. Ja Intiaan jotkut matkusti ja oli muitakin joogaryhmiä ja Ananda Margaa ja kaikenlaista. Silloin oli niin kuin ilmassa tämä koko kuvio. Eli siinä mielessä me ollaan oman aikamme lapsia, että me ollaan tavallaan siitä napattu siitä ilmasta. Just. Näitä tiettyjä juttuja, mitkä meitä on sattunut kiinnostamaan. Ja nyt mulla sattuu olla tämä ARA. Ja se johti tietyssä mielessä sitten tänne Itämaiden suuntaan. Joo. Ja ARAlta niin kun mä opin tämä rentoutustekniikka ja sitten tämä hengitysharjoittu, hengittäminen. Se oli opera-laulaja. Se sanoi, että hän aloitti itse aikanaan joogaan sen takia, että hän oli hengityksen kanssa ongelmia. Ja hänen joogaopettajansa asui tuolla Sveitsissä. Se kävi siellä niin kuin, sen gurunsa, oman gurunsa luona. Ja joka tapauksessa hän oli näissä oikein hyvä. Mutta joo, sitten mä tosiaan siirryin yliopistoon. Mä opiskelin 3 kuukautta teologiaa. Joudun ihan väärään paikkaan. Se ei ollut mun heiniä, kun mä en ollut missään uskossa. Mä en uskonut mihinkään Jeesukseen, enkä mä usko vieläkään mihinkään Jeesukseen. Mutta niin kuin sanottu, niin siellä siihen aikaan yliopistossa ja vieläkin, niin uskontotiede, joka on siis tämmöinen uskontoja tieteellisesti tutkiva oppiaine, niin siellä oli 2 oppituolia. Toinen oli teologisen puolella, toinen oli tässä siihen aikaan historiallisessa kielitieteessä, nykyinen humanistinen tiedekunta. Ja sitten mä siirryin, mä olin vaan 3 sen 1 syksyn siinä teologisessa, ja silloin itse asiassa keskityin tähän uskontotieteeseen. Ja sitten mä siirryin kokonaan tänne toiseen tiedekuntaan seuraavana vuonna, ja jatkoin sitten uskontotieteen opiskelua. Ja se oli kyllä niin kuin mun kohdalla yksi avartavimpia kokemuksia, mun täytyy sanoa. Koska siinä tutkittiin kaikkia maailman uskontoja, ja myös näitä filosofioita, uskontofilosofioita. Sitten siihen liittyy tämä kulttuuri, mä olin kulttuuriantropologian linjalla, niin siinä tavallaan siinä tuli just tämä niin kuin globaali, ikään kuin globaali skooppi näihin asioihin. Et miten eri kulttuureissa on hyvin erilaisia arvomaailmoja, hyvin erilaisia tapoja elää ja ihanteita, mihin pyritään ja kaikkea tämmöistä. Se uskontotiede oli niin kuin keskeinen. Silloin samaan aikaan mä lukin Kiinaa. Niin kuin mä luin uskontotiedettä, mulla oli muitakin aineita yliopistolla kyllä. Mutta tämä uskontotiede oli tavallaan kyllä se, niin kuin se mun kannalta, niin kuin mun sanotaanko kehityksen kannalta ja tajunnan laajenemisen kannalta, se oli tärkein. Aivan ehdottomasti tärkein. Ja sitten tämä Kiina vei mennessään, mutta mä rupesin lukea kieltä. Mä valmistuin sieltä yliopistosta, niin mä lähdin Kiinaan. Mä olin 3 vuotta sitten siellä ja luin kieltä ja kirjallisuutta. Mä oon kääntäjä, mähän käännän myös Kiinan kirjallisuutta, klassista ja modernia, lähinnä runoja. Mä opiskelin 3 vuotta siellä ja se oli tietenkin hyvinkin... Niin, mainitsit siinä, että tuossa vähän aikaisemmin mainitsit, että se oli avartava kokemus ja että siinä tapahtuu jotakin. Voitko missä? Opiskellessasi uskontotieteitä, niin tämä koko aikakausi oli sulle hyvin merkittävä. Joo. Ja käänteentekevä. Löytäisitkö sieltä joitakin yksittäisiä kokemuksia, mitä kävit läpi? Oliko siinä tietyillä uskontofilosofioilla joku erityinen merkitys vai millä? Opettajilla? No kyllä joo. Mullahan ei ollut silloin
silloin tota, no, niin 70-luvulla, mä tulin 72 yliopistoon, niin tota, mullahan ei ollut tätä poliittista herätystä. Et mä en ollut taistolainen enkä maolainen. Mä olin jo koulussa niin kuin, tota, vastustin näitä diktatuureja. Ja sen sijaan mä olin, niin kuin, mua kiinnosti tässä Kiinan kulttuurissa niin kuin, tämä kirjoitusjärjestelmä. Se oli yksi semmoinen, mikä kolahti kyllä muuhun. Ja mä olen edelleen niin kuin, lapsenomaisen kiinnostunut näistä merkeistä. Ja Japanissa käytetään niitä samoja osittain. Näitä nehän on lainattu Kiinasta. Japanissa tosin on sitten vielä nämä tavukirjoitukset, hiragana ja katakana, näiden kiinalaisten merkkien lisäksi, mutta Kiinassa on käytetään pelkästään kirjoitusmerkkien kirjoitusta. Joo, että se oli sellainen, ja näiden merkkien ikään kuin oppiminen ja niiden rakenteen, koska niissä on, se rakenne kertoo niin kuin tietyistä kiinalaisen ajattelutavan erikoisuuksista, sanotaanko näin, ja tyypillistä tavoista, miten kiinalainen ajattelee. No niissä merkeissä jo sinänsä ne sisältää hirveän paljon tämmöistä koko Kiinan kulttuurikeskeistä niin kuin oivalluksia. Pelkästään näistä merkeistä tekee valtavasti näitä oivalluksia. Ja sitten oli taolainen filosofia, oli se toinen mulla, joka oli se syy, miksi mä aloin opiskelemaan. Siellä tämä Wu Wei-käsite, eli teoton toiminta. Ja tämä on niinku se tota, tietysti myös avain koko tämän taolaisen filosofian. Se voisi kääntää, niinku, se tarkoittaa sananmukaisesti teoton toiminta. Mutta tämähän on paradoksi. Tämä on hyvin mielenkiintoinen. Tämä on paradoksi. Mitä on se, mitä sä et tee? Niin. Mitä on teoton toiminta? Hyvä kysymys. Mutta siis tämä tarkoittaa luonnonmukaista toimintaa. Mm. Tämä tarkoittaa semmoista, että se ei ole väkisin väännettyä, hampaat irvessä. Eikö se myös tarkoita sitä, että koska tuota teoton toiminta välittömästi mielemme joutuu tavallaan johonkin välitilaan kuullessaan tämän, koska sä et voi kiinnittyä. No tämä on zeni. Tämä lainautu zeni, kato tämä. Niin, ja tämä on siis tämä flow tulee välittömästi. Se on se. Ja tämä on just sitä aineesta niin kuin taolaisessa filosofiassa, joka sitten siirtyy zeniin. Ihan tämä sama. Että sä joudut niin kuin tämä paradoksi heittää sut ikään kuin semmoiseen, just tähän flow, parhaimmillaan tähän flow-tilaan. Just näin. Elikkä tämä on se niin kuin, ja tämä mulla muistan vielä, kun meidän tämä uskontotieteen lehtori silloin, Leo Väyrynen oli hänen nimensä. Se piti sen uskontohistorian luennon, missä tämä Wu Wei tuli, niin mä olin sen jälkeen aivan niin kuin muuttunut. Muuttunut mies, kuule. Sieltä käveli sieltä luennolta joku ihan eri henkilö ulos. Siis jotain tapahtui. Ja tämä oli se pääsyy, miksi mä aloin lukea Kiinaa. Ja se oli niin raju se oivallus, mikä siinä tuli just tästä tota, ja nythän tämä on tämä Wu Wei-termi, niin sillä on niin kuin, siinä taulaisessa filosofiassa on hirveän monenlaisia tasoja. Tämä liittyy myös siihen, se aikakausi, jolloin tämä, siis noin 500-200 ennen ajalluskaan alkua, niin se oli sotien aikakausi. Silloin käytiin koko ajan sotia. Siellä oli 7 valtiota Kiinassa, jotka liittoutui toistensa kanssa erilaisiin kombinaatioon ja yritti valloittaa toisiaan. Ja nämä muut filosofiset koulukunnat enemmän tai vähemmän oli sellaisia, että ne halusi tehdä. Ne halusi hyökätä, ne halusi vallottaa. Ja ne oli niin kuin täällä aggressiivisia. Tästähän seurasi niin kuin hirveätä hätää ja ihmiset pakolaisia maasta toiseen ja nälänhätiä ja sotien jaloissa. 500 vuotta kesti tätä. Mm. Ja nämä filosofiset koulukunnat Kiinassa syntyi näiden sotien kaudella. Ja ne kaikki yritti omalla tavallaan ratkaista tätä, että miten nämä sodat saataisiin loppumaan. Miten ihmiset voisivat elää rauhassa toistensa kanssa. Ja tämä taulaisuus oli vain yksi vaihtoehto, mutta tämä oli poikkeava siinä, että nämä sanoivat, että Wu Wei, tämä tapahtuu teottoman toiminnan avulla, eikä sillä, että ollaan niin rajuja tekemään asioita, hyökkäämään, sotimaan, tappamaan. Ja tämä on niin kuin poliittisella, yhteiskunnallisella poliittisella tasolla tämän termin tulkinta on tämmöinen.
että ne sanoi, että calm down, ottakaa nyt iisisti, älkää nyt tappako toisianne. Eikö tämä olisi ihan käyttökelpoinen tähänkin päivään? No nimenomaan. Ja tähän kiinalaiset viittaa monet näissä nykyiset, niin kuin, jotka kirjoittaa taolaisen filosofian, niin kuin, mitä nykyihminen voisi oppia taolaisesta filosofiasta. Niin tämähän on nyt yksi pointti. Ja ne kritisoivat myös Kiinaa siitä, että ne saastuttaa luonnon ja tekee liikaa. Niin kuin, että eikö tässäkin olisi parempi olla nyt tekemättä niin kauheasti ja toimia niin kuin yhteydessä yhteistyössä luonnon kanssa holistisesti ja tähän tyyliin. Eli sieltä niin kuin tavallaan nykymaailma voi ammentaa tämän tyyppistä juttua, niin kuin taolaista filosofiasta, ihan luontevasti. Tästä tulee mieleen Akira Kurosawan elokuva Varjokenraali, jossa keisari kuolee ja se pidetään salassa ja ne löytää tämän keisarin tilalle yhdennäköisen henkilön, joka on kerjäläinen, ja nappaavat ja kouluttavat hänet. Joo. Ja itse asiassa sitten joutuvat sotaan naapurihallitsijan kanssa. Ja tämä keppi kerjäläinen sisäistääkin tämän ei-tekemisen. Joo. Siinä hyökkäystilanteessa niin, että kun kenraalit ovat täysin hätäpäissään, että ympäriltä hyökätään, niin hän sanoo siinä vaan, että ei tehdä mitään, ei hyökätä. Tässä ollaan vaan. Joo. Ja sillä tekniikalla se itse asiassa voittaa sen. Joo. Mutta tässä on sitten toinen taso, joka on sitten tämä niin kuin yksilöpsykologinen taso. Niin se liittyy tähän oivaltamiseen justiin. Eli toisin sanoen, tämähän on tämän Zhuang Zella esimerkiksi, tämä toinen Lao Tsen ohella, tämä toinen taolainen filosofi. Niin hänellä on hauskoja tarinoita, silloin paitsi se on humoristinen kaveri. Et se ei ole tosikko, niin se on poikkeavaa. Kiinassa nämä useimmat filosofit ovat tosikkoja, mutta tämä Zhuang Zhe ei ole. Et se on ihan omaa luokkaansa. Hänen mielestään tämä Wu Wei on nimenomaan siis tämän, nyt kun siis Wu Wei on taon, siis tämän maailmankaikkeuden yksilöiden toimintatapa. Se toimii niin kuin Wu Wei. Ja silloinhan se on jo, silloin tämmöinen ego on niin kuin häiriötekijä yksilössä. Ja yksilön pitäisi siis toisin sanoen päästä just näistä stereotyyppisistä ajattelutavoistaan ja tottumuksistaan ja ehdollistumisistaan niin kuin tavallaan vähän eroon. Tämä on se taon toimintatapa on tämä Wu Wei. Ja sen pitäisi saada, tämmöinen flow-tila pitäisi saada sen. Eli tämä on avaintermi tämä Wu Wei niin kuin koko tähän taolaiseen filosofiaan. Sekä tällä yhteiskunnallisella tasolla että sitten yksilöpsykologisella ja tämmöisen oivaltamisen tasolla. Ja just tämä oivaltamisen taso yksilötasolla, tämä siirtyy Zeniin. Se on ihan sama. Siinä ei ole mitään eroa itse asiassa. Joo, että tämä oli niin kuin mulla se keskeinen juttu. Ja sitten mihin mä sitten vielä, siis mulla oli nämä kirjoitusmerkit ja sitten oli tämä taulainen. Wu Wei sieltä taulaisuudesta, joka kolahti. Ja sitten oli klassinen runous. Ja sieltä nimenomaan oli tämä Wang Wei, tämä yksi runoilija, josta mä oon kääntänyt tässä Basamuksille yhden valikoiman tässä muutamia vuosia sitten. Niin hän on yksi Kiinan arvostetuimpia, hieno luontorunoilija. Hän oli taolainen ja buddhalainen ja vaikka mitä, että. Ja sillä on aivan huikeita runoja. Elikkä joo, et niin kuin, siinä oli tämän tyyppisiä tekijöitä, jotka... Muistaisitko yhden runon? Tyhjä vuori ei näe yhtään ihmistä. Kuuluu vain puheen kajahtelua. Ilta-aurinko tunkeutuu metsän uumeniin ja heijastuu vihertäen sammalista. Tai jotain, se ei ole ihan tarkkaan, mutta tämmöinen. Tämä on niin kuin tämmöinen pieni luontokuva. Joo, että hänen runoihinsa on luettu paljon tämmöistä niin kuin paradoksien ja Zenin filosofiaa. Niin kuin. Joo, että se oli silloin mulla heti kanssa tämä Wang Wei, niin kuin, heti siinä alkuvaiheessa niin kuin, mukana kuvassa. Joo, että siellä on ollut niin kuin näitä
Mutta tietenkin sitten mun käsitys Kiinasta on laajentunut, mä oon saanut politiikkaa ja tehnyt aika paljon radioon esimerkiksi niin kuin diktatuurin, kovaa diktatuurin kritiikkiä nykyisen siis. Ja sitten dokkareita Kiinan kulttuurista, historiasta ja kaikkea, että tietenkin se laajenee sitten, mutta jokuhan se lähtökohta, mistä nämä lähtee liikkeelle, tämä intressi johonkin suuntaan, ja sitten tietenkin se laajenee. Se on kyllä niin kuin, siellä on tiettyjä näitä elementtejä, ja sitten nämä asiat, joista nyt äsken puhuttiin, nämä kaikki liittyy jossain mielessä tähän erakokulttuuriin Kiinassa. Mikäs se on luonteeltaan? Tämä ei, nyt jos me ajatellaan erakkokäsitettä niin kuin länsimaisittain tai suomalaisittain, että katkera yksinäinen erakko metsässä tai jotain, tai joku linkola, tämmöinen niin kuin, linko, ei, se ei ole semmoinen, vaan nämä kiinalaiset erakot oli ensinnäkin sosiaalista lajia. Eli siinäkin nyt paradoksi, sosiaalinen erakko. Tämä on tyypillinen. Niin. Eli siellä on esimerkiksi niin kuin erakkotyypit, niitäkin on jo 2000 vuotta sitten lajiteltiin kolmeen erakkotyyppiin. On siis tämä ihan tyypillinen erakko, joka siis muuttaa johonkin vuorille. Ja siis pois yhteiskunnan, vähän sinne laitamille, vähän niin kuin marginaaliin. Tämä on niin kuin se, ikään kuin tämmöinen, mikä mekin voidaan hyvin ymmärtää, että joo. Mutta sit kun tämäkin erakkotyyppi on sellainen, että kun nämä tietyt vuoret, se oli tietyt vuoret, jotka oli erakkojen suosimia vuoria, ne muutti toisiltaan naapureihin. Ja ne muutti yleensä buddhalaisten ja taolaisten temppelien lähistölle, missä ne sitten hengasi. Ja tapas toisiaan. Ja se oli hyvin sosiaalinen se koko tämä vuoristoerakonkin kuvio useimmiten. Mutta sitten oli kaupunkierakot. Se oli jo kanssa. Ja silloin tämä Zhuangzi, joka oli tämä toinen taolainen filosofi, josta nyt on vähän puhuttu, hän oli kaupunkierakko. Hän piti näitä erakkoja, jotka muutti vuorille täysin, niin kun, että ne ei ole ymmärtänyt taolaisuudesta eikä näistä asioista yhtään mitään, että niiden pitää mennä vuorille. Että ne asiat voidaan oivaltaa myös kaupungissa. Ja hän edusti itse tätä kaupunkierakon tyyppiä. Nykyisin voisi kuvitella, että tätä voisi varsinkin länsimailla kaupunkilaiset ymmärtää, kun New Yorkissakin 50% ihmisistä elää yksityistalouksissa. Se alkaa Helsingissäkin olemaan. Se on melkein puolet väestöstä elää niin kuin, syystä tai toisesta niin kuin yksityistalouksissa. Eli tämmöinen niin kuin kaupunkierakon, sosiaalisen kaupunkierakon tyyppi hän on aika yleinen täällä. Mutta ymmärtääkseni, että mitä sillä voi tehdä? Mitä tämmöisellä erakkostatuksella voi tehdä? Se on sitten eri juttu. Että ne voisi oppia jotain ehkä kiinalaisesta erakkokulttuurista tässä mielessä. Sitten on vielä kolmas tyyppi, on hovierakko. Että meidän ei tule pelkästään sääliä näitä yksin asuvia. Niin, vaan myöskin nähdä, että sillä voi olla omat hyvät puolensa. Niin, puolensa. Ja että nämä ihmiset nimenomaan voisivat niin avartaa sitä omaa tajuntaansa, kyllä, eikä käpertyä siihen egoonsa. Joo, just tämä. Elikkä kolmas on hovierakko. Ja tämä tarkoittaa siis kiinalaisia virkamiehiä, jotka oli hovissa duunissa. Ja tämähän on tietenkin taas paradoksi. Miten sä voit olla erakko, joka on hovin virkamies, byrokraatti? Mutta he tarkoitti tällä sitä, siis tätä, että nämä on virkamiehet, jotka kyllä tekee, on todellakin siellä hovissa ja hierarkian osina, mutta niin ne ajatukset on erakon ajatuksia. Ulkoisesti ne on virkamiehet, mutta ne ajattelee niin kuin erakot. Eli tärkeämpää on se sisäinen. Tärkeämpää on se sun sisäinen oivallus ja ajattelutapa kuin se sun ne puitteet, missä sä oot. Tämä on musta loistava idea tämä kanssa. Ei se sun työn ja sen statuksen, sillä ei välttämättä ole määräävää vaikutusta siihen, mitä sun pääkopassa tapahtuu. Eikö tämä mene siihen samaan niin kuin aikaisemmin puhuttuun viisaat henkilöt tai viisaat persoonallisuudet hovissa, tai jotka ajattelivat, olivat siellä niin kuin voimavarana, järjestelmän voimavarana, niin kyllä, kyllä. Eikö tämä vähän samankaltainen? Tämä on vähän samankaltainen. Nyt täytyy tämmöinen tekijä ottaa esiin tästä erakkokulttuurista, että
kuuluisat eragot oli sellaisia, joita sitten hovi kävi maanittelemassa hoviin töihin. Niitä pidettiin hyveellisinä. Ja tähän tuli tämmöinen korruptio myös tähän mukaan. Siellä oli tämmöisiä kungfutselaisia oppineita, jotka muutti vuorille vain sen takia, että se nähti oikoteena hoviin. Kierroja pirulaisia. Joka tapauksessa niin tämä on semmoinen niin kuin korruptoitunut muoto tässä kiinalaisessa erakkokulttuurissa. Että kun se on niin arvostettua se erakkous, hovin piirissäkin ja joka paikassa, niin jotkut käytti tätä hyväkseen ja ryhtyi tekoerakoita, niin kuin muka-erakoita. Falskeja erakoita. Tämä on hyvin kiinnostavaa. Mutta sitten kato, kun tämä erakot, mitä ne teki, siis nehän saattoi olla opettajia. Siis niin kuin kaupungissa tai siellä vuorilla, niillä saattoi olla oppilaita ympärillään. Ne oli monesti maalareita, taide, siis kalligrafeja, maalareita, runoilijoita, muusikoita, kirttikommentaareja filosofisiin teoksiin. Se oli oppineiden toiminta. Et siis nyt täytyy muistaa, että Kiinassa vuorilla eli myös maanviljelijöitä. Mm. Ei, ne ei ollut erakoita. Niin siis Kiinassa vain oppinut voi olla erakko. Ja se tarkoitti sitä, että yleensä sitä hovierakkoa lukuun ottamatta, niin se tarkoitti sitä, että nämä erakot ei ollut virassa. Ne oli siis kyllä niin kuin oppineet, että käynyt nämä virkatutkinnot. Mutta ne ei halunnut olla virassa, vaan ne halusivat elää yksityiselämää. Siellä vuorilla tai kaupungissa. Ja tämä oli se status, mikä teki niistä erakkoja. Asunut missä tahansa, et ne ei ollut virassa. Ja esimerkiksi Wang Wei, niin hänellähän oli jossain vaiheessa, kun hän oli loppuksi Kiinan siis 700-luvulla, niin hänen korkea virkansa oli varapääministeri. Se oli maan kakkosmies. Siis niin kuin käytännön politiikan hoidossa, keisari ja sitten oli pääministeri. Hän oli varapääministeri. Eli kova asema. Ja sitten hän oli siinä 50 kilometrin päässä vuorilla oli tämmöinen valtavat tilukset, mitkä se oli hankkinut. Ja niin hänellä esimerkiksi niin kuin erakko, joinakin erakkoaikoina, niin siellä oli koko suuri 30 henkeä. Kaikki palvelijat ja kaikki muut oli mukana. Tämä oli erakkoilua. Että ei se tarkoittanut Kiinassa just tämä koko konsepti erakko, niin se on niin erityyppinen kuin meillä. Tai missään muualla ylipäätään. Mä oon missään muualla tämmöisiä erakkoja, tämmöistä erakkokulttuuria, missä kokonaiset perheet ja suvut muuttaa vuorille ja sitten ne elää erakkoelämää siellä. Mutta eikö tämä niinku tajunnan tila, siis se erakkuus? Se on se. Just silloin kun tämän tajuu, niin kuin mä sanoin se hovierakko, niin kun tämän ymmärtää, niin silloinhan niillä puitteilla ei ole mitään merkitystä. Se on, et sun ei pidä niinku olla semmoinen niinku muka-erakko lootusasennossa ja tehdä tiukkiksena hengitysharjoituksia. Ei todellakaan. Eli tätähän tämä vastusti tämä Hui Neng, tämä kuudes patriarkka, tämä Kiinan Zenin tärkein henkilö. Niin sanoi, että kaikki unohtakaa nämä tämmöiset ulkokohtaiset muodolliset asennot ja muut. Että ne vie teitä vaan harhaan, että keskittykää tajuntaan. Joo. Ja se oli ihan oikeassa. Se oli täysin oikeasta. Ehkä meille hyvin paljastuu tämän ajatuksen sisältö vanhasta Andersonin kansansadusta, keisarilla ei ole vaatteita, että meidän pitäisi ymmärtää näiden ulkokohtaisten rituaalien merkityksettömyys. Tämä osuu täysin nappiin kyllä tämä. Joo, se on näin. Se on mielenkiintoista, että mitenkä tämä kiinalainen filosofia, kiinalainen uskontofilosofia on niin totaalista, että se läpitunkee. Ehkä ne vanhoissa kulttuureissa on nähtävissä juuri tämä niin kuin ilmennysmuoto, että se tulee niin kuin osaksi kaikkeen, siis niin kuin luontouskonnot. Joo. Tai luonto on elämänfilosofioita. Niin. No elämänfilosofioita. Esimerkiksi Amerikan intiaaneilla on vähän samankaltaista niin kuin havaittavissa, että siis kaikki on sitä. Joo. Ja tätä on myös Greg, mä oon harrastanut vähän klassista kreikkaa kieltä myös ja kulttuuria. Niin siellä on tämä Epikuros, jota pidetään hedonistina. Se on tavallaan hedonisti, mutta kun hänen hedonisminsa ei ollut sitä, että se vaan niinku
yletöntä seksiä ja mässäystä ja juomista. Ei se, vaan hän oli askeetti. Eli se lähti just siitä, että se oli vähän samalla tavalla yhteiskuntakriittinen kuin nämä taolaiset, just että sun pitää niin kuin hylätä nämä tämmöiset vallitsevat ajattelutavat ja vallitsevat, monet vallitsevat arvot ja stereotypiat ja mekaaniset niin kuin tavat nähdä asioita ja keskittyä siihen, mikä on tässä ja nyt. Eli että Carpe Diem hän on tavallaan niin kuin se, tämän Horatiuksen, roomalaisen Horatiuksen runosta, eli Carpe Diem, poimi päivä sananmukaisesti, tartu hetkeen. Niin tämä tulee siis tämä ajattelutapa, että elämä on tässä ja nyt ja tota noin, niin, sehän ei niin kuin, ei uskonut mihinkään sielun kuolemattomuuteen tämä Epikuros myöskään. Eli sieltä löytyy Kreikasta myös tämmöinen aika lähellä näitä taolaisia ideoita, ideaaleja oleva filosofi, muun muassa tämä. Ja on siellä Parmenides ja tota Herakleitos ja tämä, mutta ehkä Epikuros vielä enemmän. Eli samankaltaisia, aika vallitsevaa yhteiskuntaa ja omaa tajuntaa, tajunnan toimintaan kriittisesti suhtautuvia filosofia löytyy myös Kreikasta. Tämä on aika kiinnostavaa. Että samojen, samantyyppisten ongelmien kanssa on askareltu myös siellä klassisessa Kreikassa. Joo. Nyt tässä vaiheessa mun on pakko kääntyä vielä kysymään vähän tarkennusta siihen toteamukseesi, jossa sä toteat, että sä et ole oikeastaan niin kuin suuntautunut tähän tutkimustyöhösi, joka on kestänyt koko ikäsi mahdollisesti, niin et ole suuntautunut siihen niin kuin uskonnollisesti tai et ole uskonnollinen, mutta Eikö juuri nämä keskeiset oivalluskohdat, joista sä puhut, ja nämä välitilat, jotka löytyvät siitä, että siitä paradoksaalisuudesta, niin eikö ne kokemukset sinänsä ole luonteeltaan uskonnollisia? Miksi käyttää uskonnollista sanaa? Miksi käyttää? Niin, miksi rajoittaa se tämmöisellä termillä? Käytetäänkö sanaa hengellisyys? En mä sitäkään käyttäisi. Mä sanoisin, että mun näkemyksen mukaan, mä en henkilökohtaisesti niin kuin usko minkään organisoidun uskonnon teologioihin, näihin järjestelmiin ja niihin uskomisiin, ja mitä sielulle tapahtuu kuoleman jälkeen. Mä oon agnostikko, mä en oikeastaan niin kuin tiedä tietenkään, mitä tapahtuu meille kuoleman jälkeen. Mutta mun semmoinen näppi tuntuma, että ei mitään. Mä oon melko varma siitä. Mutta siis niin kuin, mä en ole myöskään ateisti. Siis koska ateistihan on tämmöinen hyvin jyrkkä maailmankuva, joka on tietävinään, että ei ole mitään. Mut sanotaan näin, että mä oon niin kuin vähän niin kuin Einsteinin linjoilla. Einsteinhan sanoi, että nämä kaikki uskontojen teologiat on niin kuin satuja lapsille. Että ne ihmiset tarvitsee tämmöisiä niin kuin lohduttavia satuja. Okei. Okay. Mutta sanoi, että hän ei voi niihin uskoa. Ne on liian naiveja. Ne on liian lapsellisia juttuja. Mutta hän niin kuin, kokee ja näkee, että maailmankaikkeus on valtava mysteeri. Huikea mysteeri, josta hän ei koskaan tule tietämään, mitä se loppujen lopuksi on. Ja mä oon näillä linjoilla. Että tämä on huikea mysteeri, jossa riittää ihmettelemistä ihan riittävästi. Mutta mä en voi fiksata sitä. Niin kuin johonkin, niin kuin, tässä on joku uskonnollisen filosofian sävytys, sanotaanko näin. Mutta niin kuin tämmöinen vain sen tyyppinen. Tämä alitajuinen, intuitiivinen tietoisuus mysteeristä, tämä riittää mulle. Joo. Mä en halua mitään niin kuin sen niin kuin selittämistä sillä lailla. No kerro tämä, miten reagoit tähän, jota itse käsittelit myöskin, eli yin-yang vastakohtaisuudet, jotka muodostavat kuitenkin kokonaisuuden. Joo. Siinä yhteydessä puhuit myöskin sen taustavaikuttajasta tai sen välistä tulevasta voimasta. Niin siis sitä qi. Mutta nythän yin ja yang on qi-energian muotoja. Et kun siis
Että tämähän on tavallaan siis, tämähän on tämmöinen niin kuin kosmologinen rakenne, että Tao on niin kuin maailmankaikkeuden toimintatapa, ykseys. Se on monistinen filosofia. Ja sitten siitä, että ikään kuin Taosta ikään kuin, kun se ilmenee niin kuin maailmassa ja luonnossa ja kosmoksessa, niin se on chi-energia, joka siitä tulee. Tämä on tämmöistä, niin kuin, jota akupunktiohan väittää manipuloivansa chi-energiaa ihmisen näillä neulahoidoilla ja kaikkea muuta. Tai hengitysharjoituksilla voi, Tuure Ara puhuu tästä chiistä myös, voidaan praana. Tätähän sanotaan praanaksi Intiassa. Eli sä voit ikään kuin keskittymällä niin kuin, ladata sitä ja voimistaa sitä, tätä elämän energiaa, praana tai chi tai mikä tahansa. Henri Bergsonilla, siis tämä filosofi, tuo ranskalainen Elan Vital. Näitä nimiä on, rakkaalla lapsella on monta nimeä. Mutta joka tapauksessa tämä löytyy niin kuin kaikista kulttuureista, tämä konsepti, tämä käsitys tämmöisestä jostain elämänvoimasta. Niin sitten tämä ilmenee yin ja yangina. Yin ja yang on sen elämä, tämän qin, kaksi vaan toimintatapa. Että maailmankaikkeus pannaan tämän ajattelutavan mukaan, niin kuin siihen tulee liikettä ja toimintaa, kun ne on yin ja yang. Se saa niin kuin yin ja yang muodot, nämä polaariset vastakohtamuodot. Sitten on viisi elementtiä, nekin on qiitä. Itse asiassa tämän kiinalaisen ja taolaisen, varsinkin taolaisen uskonnon mielestä ja tämän vanhan kosmologian mielestä, niin kaikki on siitä. Myös kaikki henget on siitä. Siis jos ajatellaan, että kun taolaisen uskonnon piirissä mietitään, että kun siellä on iso panteoni, jumalia löytyy joka lähtöön ja henki on, ja kaikki on siitä. Ne on vaan eri asteista, eri värähtelytasolla olevat siitä. Eli tämä teoria, tämä ajattelutapa, että koko luonto, maailmankaikkeus, myös tunteet, ajatukset on qin eri niin kuin ilmenemismuotoja, niin tämä on täsmälleen sama kuin mikä on näillä kreikkalaisilla Demokriitoksella ja tällä Epikuroksella. Nehän oli atomiopin kannattajia. Niiden mielestä ajatukset ja tunteet ja koko maailmankaikkeus on koostunut pienistä atomeista. Ja eihän ne silloin, tämä oli vain tämmöinen spekulatiivinen teoria, eihän ne silloin tiennyt, että atomit oikeasti on olemassa. Sehän selvisi vasta paljon myöhemmin. Mutta heillä oli tämä teoria, että koska ne ei halunnut jumalallista selitystä, ne ei halunnut tämmöistä uskonnollista selitystä maailmankaikkeudelle. Tämähän oli se pointti myös Kreikassa, että nämä filosofit halusi irtautua tästä mytologisesta maailman selittämisestä. Ne halusivat, että logos tulee, järki tulee, että selitetään järjellä tämä, eikä sillä myytillä tai uskonnolla. Ja tässä mielessä nämä taolaisen uskonnon varsinkin, siis nämä, niin kuin, nämä teoriat tästä qin, kaikki läsnäolosta kaikkialla, ja sitten atomioppien kannattajat klassisessa Kreikassa, varsinkin Demokriitos, ja tämä Epikurus oli atomisti, ne on itse asiassa ihan sama. Ne spekuloi tällä asialla, mutta ihan sama idea, että se on materiaalinen voima. Tai joku, joka ilmenee myös henkisenä. Se voi saada kaikenlaisia muotoja. Nyt ollaan taas paradoksien maailmassa. Mutta ne pyrkii tämmöiseen rationaaliseen selitykseen. Tämä on hyvin kiinnostavaa. Eli tässä Kreikassa ja Kiinassa niin ei oltu kauhean kaukana tämän alueen näissä tietyissä atomioppi ja sitten tämä qi, oppi qiistä. Ne on aika samanlaisia juttuja. Nykyään sitten on kvanttifilosofia tai kvanttioppi, joka kuvaa oikeastaan sitä maailmaa, joka siis ylittyy tai joka on nähdyn materian takana oleva vaikuttava energia tai värähtely, joka on kaikkialla, joka on yhtä flowta. Niin, nythän me ei tiedetä esimerkiksi, tai se tiedetään tällä hetkellä. Tähän tuli joitakin aikaa sitten niin kuin, nämä ydinfyysikot ja kosmologit tuli tietoiseksi siitä, että kosmoksessa on 75% pimeää energiaa. Siitä ei tiedetä, mitä se on. Siitä ei tiedetä yhtään mitään. Eli tätä nyt voi spekuloida sitten tästä, että mitä kaikkea se nyt mahtaa ollakaan. No, jos tähän loppuun voisit antaa
vaikka tällaisen jonkunlaisen elämän viisauden tai kokemuksistasi kumpuavan opin tai ohjeiston, niin sellaiselle henkilölle, joka on näissä asioissa kiinnostunut näistä tai mahdollisesti jopa alussa, niin minkälaisia keinoja sä itse oot käyttänyt, jotta sä voit edistyä näissä asioissa ja näiden asioiden ymmärtämisessä? Älä takeru mihinkään. Kaikki virtaa. Tähän on tämä, että se on tähän buddhalaisen filosofiaan, niin myös mindfulness, siis tämä mikä on tavallaan nyt irrotettu tästä buddhalaisesta teologiasta, tämän Kabat-Zinnin toimesta, niin siinähän on just se, että tajunta, siellä on se buddhalainen filosofia on kuitenkin taustalla, että kaikki on pysymätöntä. Meidän ajatukset, tunteet, että body, kaikki on tämmöistä pysymättömyyden tilassa. Ja sittenhän meillä on tietenkin tämä Herakleitos Kreikasta, klassisesta Kreikasta, Pantarei, kaikki virtaa. Siinä on aika hyvin tiivistetty tämä. Mutta se, ettei takerru. Tämä on kyllä se, että silloin kun sä takerrut johonkin, tai sanotaanko näin, että siitä alkaa semmoinen dogmaattisuus ja nämä stereotypiat ja pysähtyminen. Että musta se, niin kuin näistä Zen-ympyröissähän on tähän liittyen tämmöinen kiinnostava koan, ikään kuin tämmöinen herättävä oppilause, että jos tapaat Buddhan, jos Buddha tulee vastaus polla, tapa heti. Niin. Eli tässä tarkoittaa, että älä ripustaudu tähän Buddha-hahmoon ja tähän oppiin, vaan sä menetät sen avoimen flow, tämmöisen avoimen kokemisen tilan, jossa hirttäydyt siihen oppiin. Tämä on tätä samaa. Tämä liittyy kaikki tähän samaan. Että toisin sanoen, niin kuin, mä koen omalla kohdallani sen niin kuin aivan keskeisenä juttuna, että pyrkii pitämään niin kuin sisäinen vapaus. Mm. Että ei niin kuin pyrkii siihen, että ei takerru. Niin kuin, niin kuin ja tämä toimii siis niin kuin tämmöisenä meditaation ohjenuorana. Kyllä. Että mä voin pelkästään niin kuin sulkea silmäni ja hengittää ja katsoa, mitä mielen valkokankalla tapahtuu. Joo. Just näin. Ja mihinkään ei takerru. Ei, koska ne muuttuu. Mm. Ne ei ole pysyviä, vaan ne on koko ajan muuttuvia tilanteita. Niin kuin tähän se metafora on, että ne on kuin pilvet taivaalla. Ajatukset ja tunteet on niin kuin pilvet sinisellä taivaalla. Ja ne ei pysy paikalla. Ne muuttuu, ne on jatkuvassa muutoksen tilassa. Tämä, mä luulisin, että on se olennainen juttu. Näihin sanoihin on hyvä lopettaa. Ja kiitoksia teille, että olette mukana. Nähdään seuraavalla kerralla.